Ukin autotehtaassa valmistetaan nykyisin Porsche-urheiluautoja, sähköautoja ja golfautoja. Laitilan televisio kävi katsomassa, miten kaikki tapahtuu. Paljon meidän taustoja selvitettiin, kun me tultiin tänne, mutta me jouduttiin ne laput tuolla täyttämään. No en käynyt, en Facebookissa enkä missään tietosuoja-arkistoissa, että kyllä mulle ihan riittää, että on paikallistelevisiosta kysymys ja on tunnetusta henkilöstä kysymys, että olette ihan tervetulleita tänne, että ei meillä niin vaarallisen tarkkoja olla. Ettei olla mitään vakoijia esimerkiksi jonnekin kilpailevalle yritykselle. No siitähän me aina pidetään vähän selvää, mutta meillähän on tuossa portilla aika hyvä kontrolli, että ihan tarkkaan selvitetään, että kuka tänne tulee ja kameroiden tuonti tänne tehtaalle, niin sehän on kielletty ilman erityistä lupaa. Ja tekin saitte allekirjoitettavaksi semmoisen salassapitosopimuksen ja mun luvallani saitte sitten tuoda kameran tänne sisälle ja saatte jutun tehtyä. Tässä nyt on Porscheja valmistumassa tai on jo osaksi valmistunut. Mihin ne nyt tästä lähtee? Tässä on kokoonpanon päälinja meidän takana. Tämä on semmoinen 500 metriä pitkä linja, jossa on noin 100 autoa kerrallaan. Tämän jälkeen ne siirtyy vielä niin sanotulle neloslinjalle, jossa muun muassa polttoaine täytetään. Että tässä on aika hauskaa, että tältä linjalta autot hinataan vielä trukilla sinne viimeiselle linjalle. Sitten ne menee erilaisiin testeihin. Osa autoista ajetaan koeajoradalla noin 10%. Sitten ne menee suihkuun, vesitiiviystestiin, jossa muutaman minuutin ajan suihkutetaan satoja litroja vettä ja siellä koeajaja istuu sisällä tarkistamassa, ettei tiivisteissä ala kiillellä ja sitten säädetään, jos alkaa. Ja sitten on semmoinen suhinatesti, eli tämmöinen tuulitunnelityyppinen, että ei suhise eikä sihise. Sitten on erilaisia rullatestejä, muun muassa semmoinen täristävä rullatesti, josta meidän koeajajat sanoo, että ei voi montaa päivää tehdä peräkkäin, että pysyy paikat hampaissa. Ja sitten on semmoinen korkeiden nopeuksien rullatesti myös, että hyvin paljon testejä, pyöräkulmien säätöjä ja sen semmoista. Ja sitten vielä semmoinen loppuauditti ennen kuin sitten lähtee asiakkaalle nämä autot. Onko teillä täällä nyt mitään muun merkin autoa, niin kuin, että vähän katsottaisiin, että millainen se on tehty? No tämmöinen kilpailijavertailutoiminta kuuluu kyllä meidän toimintaan, että otamme tänne silloin tällöin autoja tuolta kaupasta ja katsomme, mitä ne on syöneet. Niin mä ainakin joskus kuulin, että Peugeot 206cc oli täällä just toi kattomekanismin vuoksi. Pitääkö paikkansa? No erilaisia autoja täällä toki katsotaan, koska me ollaan kattomekanismien kehittäminen on yksi meidän erikoisalamme. Ja toki silloin tietenkin on tärkeää tietää, että minkälaisia ratkaisuja kilpailijoilla on. Ja niitä myös autonäyttelyissä katsotaan ennen sen suurempia salaisuuksia. Mutta tietenkin verrataan esimerkiksi laatua. Ollaan nyt tyytyväisiä tähän kuitenkin, ettei mitään ole niin kuin suunnitteilla mitään muutosta tähän Porscheen. Porschen tuotekehityksestä hän vastaa Porsche AG, eli meidän asiakas, että Valmet Automotive ei ole mukana tämän auton tuotekehityksessä. Toki me tämän tuotannon aikana voimme tehdä ehdotuksia, parannuksia tähän konstruktioon, ja niitä on tehtykin. Mutta meidän suurin rooli on ollut siinä, että miten tämä tuotantoprosessi on suunniteltu. Se suunniteltiin samaan aikaan tämän auton tuotekehityksen kanssa,
ja meidän tehtävä oli, Valmet Automotiven insinöörien tehtävä oli silloin kertoa niille Porschen insinööreille, että miten se auto olisi paras suunnitella niin, että se olisi helpoin rakentaa ja laatu saataisiin pidettyä kohdallaan. Ja samaa työtä me tehdään nyt Fisker Karman kanssa, joka tulee tuotantoon vuoden lopulla. Mites tämä on aika kiva auto, että meillä tuolla Laitilan televisiossa tykättäisi kyllä tämmöisestä työsuhdeautosta, että voisitko sä millään meillä myydä tuommoista? Valitettavasti tehdas ei myy autoja. Autoja myy Suomessa Autokarrera, joka on maahantuoja. Mutta jos sä oikeasti haluaisit ostaa tämmöisen auton, niin onko sun vaikea tilata pizzaa? On, kun mä asun vähän syrjässä. Noin valita niitä täytteitä ja... Ei. No sitten sä oot ihan hyvällä linjalla, niin sun pitää tehdä 60 päätöstä ennen kuin ensimmäinen auto voidaan täällä rakentaa. Ja sen lisäksi sulla on mahdollisuus valita monista sadoista optioista, ominaisuuksista. Et joka ikinen näistä autoista on rakennettu yksilöllisen asiakastilauksen mukaan. Ja sit voidaan oikein tosi erikoisiakin rakentaa, mutta se maksaa vähän enemmän. Että jos sä haluat vaaleanpunaisen auton, niin kuin David Beckham, tai jos sä haluat puudelin karvan värisen vaihdekepin nupin, niin sekin järjestyy, mutta se vaan maksaa. Mutta todellakin niin Autokarrerasta. Suomessa näitä autoja saa ostaa tämmöisestä autosta, kun voit tietenkin valita, että haluatko sä 3 makuhuoneen talon uudesta kaupungista tai Laitilasta tai tämmöisen auton, että 100 000 saa muutaman tonnin takaisin. Hei, mitä sä täällä teet? No, toimin korjausmiehenä. Eli? Korjaile näitä autoja, mitä täältä tulee. Eikä niistä nyt mitään korjattavaa enää ole? No, hyvin vähän kyllä, mutta niitä pieniä, mitä sieltä kaikkea löytyy. Niin. Eli mitä siellä esimerkiksi voi löytyä? No, jotain pieniä naarmuja verhoilussa ja ehkä joku pieni osa hajonnut jostain vaihdetaan. Semmosia. No, mitä sä sillä naarmulla sitten teet? No, sitä sitten hiukan maalaillaan tai jotain tällaista pientä fiksausta. Miten kauan olet ollut täällä tehtaalla töissä? Kohta tulee 13 vuotta. Ei ole tainnut pitää työstäsi. No, niinkin voi ehkä sanoa. Mitä sä täällä teet? Täällä liimataan tuulilasin alaraamia, takaspoileria, konepeittoja ja sitten me kierretään. Meillä on tässä kierto. Sitten toisen päivän liimataan takasivuja sekä lokareita, etulokasuojat. Sitten tehdään puskurit, niihin liimataan vähän kovikepaloja ja kiinnityspaloja ja semmoista. Eli millä liimalla sä nyt liimaat tätä sitten, että se pysyy tossa kiinni? Tää on araldiittiä. Sillä. Se pitää 30-35 minuuttia kuivaa, niin sit sen pitäisi pysyä siinä. No, oletko sä sit ihan huuruis vai onko sulla joku suojat? Olen ihan huuruissa. Ei, en ole. Ei se niin paljon haise eikä siitä tuu mitään hiukkasia, että ei se vaikuta minua ainakaan. Miten kauan olet ollut tehtaalla töissä? 10 vuotta tulen nyt toukokuussa. Eli olet sitten muutakin kuin tinkkiä koonnut täällä. Joo, mä olin tuo Porschen puolella, mä olen kakkoslinjalla ollut ennen siellä ja nyt mä oon sitten helmikuusta lähtien ollut tässä tinkin puolella. No, mitä sä tykkäät tästä työstä? Olen tykännyt. Erittäin tyytyväinen. No, ostaisitko sä itsellesi tommosen tink-auton? No, jos se olisi hiukan halvempi, niin voisin harkita ostavani. Elikkä kävisit Laitilasta työmatkat täällä vai? Voisin käydä. Mitäs nyt tapahtuu sitten? No, tässä säädetään pyörän kulmia, että tulee... No, niin, peilit on sitten, että ne katsoo, että
tuolta tulee kamerat ja näkee, että pyöränkulmat on sitten kohdillaan, kun tästä säädetään sitten. No mitä merkitystä semmoisella sitten on, että ne oikein? No silloinhan ne ratti voi olla vinoissa ja auto ajautua vinoon ja se niinku kuluttaa renkaita ja kaikkea. Kummoiset renkaat näihin yleensä laitetaan? No ihan tämmöiset normaali autorenkaat. Eikö tää on niinku vähän turvaton auto, kun tää on niinku sähköauto, jos ukoilmallakin ajelee tuolla, niin eikö sit vois saada iskuja? No en usko, että se on. Eikö? Ei, samalla lailla saa iskuja kuin muistakin autoista. Osaatko näistä akuista kertoa jotain, mitä näihin käytetään? No, sepra-akkua. Ne on semmosia normaalia. Mikä se on? Sitten on tulossa litiumakkuja. Elikkä kuinka paljon kilometrejä sillä voi ajata sitten yhden akkulatauksella? Jo 660 muistaakseen. Aika lähellä. No mitä sä muuta täällä oot tehnyt nyt? Onko sä ollut kauan täällä tehtaalla töissä? No, mä Porsche-puolella ollut. Porsche on alusta käsitellyt ja alustatarkastusta ollut. Eli olet ollut vuosia töissä tehtaalla? Niin, olen joo. Olet tykännyt? Joo, ihan mukavaa ollut. Elikkä mihin maihin näitä pääasiassa menee näitä tinkkautoja? Meidän asiakas Tink on juuri rakentamassa myynti- ja markkinointiorganisaatiota ympäri Eurooppaa ja on myös tekemässä maihin nousua Yhdysvaltoihin. Et ihan tavallisille kuluttajille näitä autoja myydään jo Norjassa ja esimerkiksi Norjan valtio tukee voimakkaasti sähköautojen ostajia. Ja markkinaverkosto ollaan rakentamassa tai rakennettu jo muun muassa Itävaltaan, Hollantiin, Sveitsiin, Ranskaan, Espanjaan. Saksa ja Iso-Britannia on tulossa ja tietenkin myös muut Pohjoismaat, mukaan lukien Suomi. Mutta Suomi ei tue sitten auton ostossa eikä käytössä? Suomessa on paljon puhetta ja asiaa kyllä valmistellaan. Ja elinkeinoministeriö on muun muassa asettanut työryhmän, joka viime kesänä antoi mietintönsä ja totesi, että tätä sähköautojen yleistymistä pitäisi myös Suomessa tukea, mutta mitään päätöksiä vielä verotuksesta tai sähköauton ostamisen tuesta ei ole tehty. Mites näiden akkujen käytössä, kun sanotaan vähän, että osa ei kestä kylmää ja osa lämmintä, niin onko se totta? No näissä tinkkautoissa, mitä nyt valmistetaan, on vielä niin sanottu zebra-akku. Ja tämä zebra-akku nimenomaan vaatii lämpöä, että jos se on huilaamassa jossain jonkin useampia päiviä eikä ole latauksessa, niin se akku jäähtyy. Siinä on hyvin korkea lämpötila ja silloin se kestää päivän pari herätellä ennen kuin se lähtee uudestaan hereille. Ja tämä zebra-akku todellakin täytyy pitää kuumana koko ajan, mutta näihin tinkkeihin on nyt tulossa litium-ioniakku, jossa tätä ongelmaa ei ole. Miten niitä ladataan, niitä litiumakkuja? Ihan samalla tavalla kuin näitäkin, eli ihan kun pihalla on tämmöinen sähkötolppa, niin siihen vaan lataukseen. Ja latautuminen täyteen tämmöisellä akulla niin kestää noin 10 tuntia, että periaatteessa yöksi kun laittaa latautumaan, niin aamulla on sitten täynnä ja sillä voi ajaa sitten sen noin 160 kilometriä. Ja minkä hintainen tämmöinen auto on sitten? Tink ilmoittaa, että tämän tehdashinta on 25 000 euroa ja siihen tietenkin tulee päälle sitten vielä autovero. Ja akut ovat hyvin kalliita ja esimerkiksi Norjassa on tehty semmoinen ratkaisu, että akut vuokrataan, että näillä autoilla on semmoinen huoltoliising, joka sisältää tämmöisen akkuvuokran. Muutenhan akkujen hinta on haarukka 10-30 000 euroa, että se on aika kallista lystiä, jos sen akun joutuu ostamaan omaksi. Ajaisitko sä itse tämmöisellä autolla? Mikä ettei, sehän on ihan hiljainen, että se on outoa, kun sen käynnistää, niin mitään ei kuule, että näin tottumaton ensin vähän ihmettelee, että onko tämä nyt päällä tämä auto vai eikö tämä ole. Mitäs kun ne sanoo, että tuolla liikenteessä, jos siellä liikkuu tämmöisiä näkövammaisia tai sokeita ihmisiä, että se on niin kuin hankala, kun ei kuulu sitten auton ääntä? Joo, tämmöistä puhutaan ja muun muassa Amerikassahan on kehitteillä, en tiedä onko se määräys tai laki tai systeemi, joka tapauksessa että sähköautonkin pitäisi pitää jotakin ääntä. Onko siellä kuitenkin joku radio tai soitin sisällä? Kai se on asiakkaan valittavissa sitten. Eli jos sinne laittaisi jonkun, että sieltä tulisi semmoinen ääni kuitenkin. Tämmöinen jump-jump-auto.
Me ollaan nyt tämmöisessä hienossa golfautossa. Kerros vähän tästä nyt. No tää on sähköauto ja huippunopeus on 25 kilometriä tunnissa. Ja akkuja tässä on, onko tässä nyt 6 tuolla meidän penkin alla. Ja sitten tää on automaattinen eteen ja taakse. Tuossa on eteen ja sitten äärellä taakse. Ja peruutustutkakin oli? Oli joo, semmonen täytyy olla vakiona. Ja sitten on sähkölukko ja se pysähtyy automaattisesti sitten. Ja sitten meillä on täällä on. Meillä on kuuleri. Nyt ei ole mitään juomia siellä. Ei ole vielä, harmittava takaisku. Ja sitten tuu saa golfpallot saa tänne. Ja... Niin, mailapisteen tuonne taakse sitten. Niin, näihin paketelineisiin. Tänne näin. Ja... Tässä on niinku hiekkalaatikko, saa varusteita. Ja tästä puuttuu semmoinen santalaatikko ja saa, että sitten jos lyö nurmikkoa tai jotakin, niin saa sitten laitettu sieltä hiekkaa. Ja sitten täällä on hieno samppani ja teline. Saa laittaa tai käyttää roskiksena. No mitä sä teet täällä tehtaalla? Mä oon nyt tässä laadunmittarilla. Tarkastan tää auto, kun se tulee valmiina tosta liinalta ja koeajettuna, että se on ihan ok, jos löytyy jotain virheitä, niin sitten laitetaan korjaukseen. Ja sitten se tulee takaisin mulle ja mä tarkistan ne korjaukset ja hyväksyn auton toimitukseen. Oletko se kauan ollut tehtaalla? Tämä on 21. vuosi. Eli sä oot sitten jotain muutakin täällä tehnyt? No, olen aika saapista. Aloitin joskus 89 ja sitten on Porsche ja Lada ja Opelia on tehnyt ja nyt sitten tämä. No, miten tehdas on muuttunut niiden vuosien aikana? Jaa. Mutkot naamat on vaihtuneet. Niin, ja on varmaan menetelmät on vaihtunut kans aika paljon. Että meillä on tullut liukuhinnat tavallaan, että se liikkuu tuolla itsestään. Ja sitten, no en mä oikein osaa sanoa. Tehas on tullut mukavammaksi. Oi, se on hienoa. Mutta olet tykännyt varmaan sit olla, kun olet ollut niin pitkään. Joo, olen tykännyt olla ja viihdyn edelleen täällä. Ja. Voisiko täällä nyt pienet koeajot ottaa? Voidaan ottaa. Noin. Tämä on melkein kuin mopoauto, mutta mitä tässä nyt sitten on ero? Mitä eroa vai? No noin sähköllä kulkee, niin sanotaanko nykyiset mopoautot, niin ne on moottorikulkuisia. Ja tämä on sähkömoottori, tämä on täysin kaikin puolin myöskin niin kuin normaali auto, sanotaanko ei mikään mopoauto. Elikkä kuinka kovaa sillä pääsee sitten? No täällä pääsee semmoinen normaali liikennopeudet, eli tämmöinen 90-100 kilometriä tunnissa menee vielä. Mutta eli pääsee ihan, sanotaanko, maantien nopeuksia. Ostaisitko itsellesi tämmöisen? No kauppakassiksi. Oikein mukava varmasti olisi kyllä. Voiko täällä nyt ajata vähän? Tai mennä ainakin istumaan tuonne? Voi istua ja voi ajaa, kyllä. Mennäänkö me vähän tänne sitten? Mä tarvin kuljettajan! No. Mut kyllä tää sisältäkin nyt ihan mopoauton oloinen on, ei täällä paljon enempää tilaa oo. No mä oon vähän mopoauton istunut, en tiedä, mutta kieltämättä tää on pikkuauton kokoinen, oli mopoauto tai sitten tämmönen normaali pikkuauto, niin on. Ei ne mitään tilaihmeitä sinällään oo. Mut tavaratila jos katsoo, niin sinnehän sopii vaikka kuinka paljon. Aika kompakti tämmönen pikkunen auto. No entäs sisustaa, mitäs täällä kaikkea nyt sit löytyy? No sanotaanko, että automaattivaihteisto, sitten on ihan normaali, mitä nyt ihan tavallisestakin autosta löytyy. Et sinällään niin kun nämä laitteistot ei eroa. Pistetään auto käyntiin. Näin.
Mikä toi ääni nyt on sitten? Tämä ääni vain, no se vaan ilmoittaa, että meillä on niin kuin auto käynnissä ja hurina tulee sitten tietenkin ilmastointi tai tästä tuuletuslaitteistosta. Mitäs nää täällä on? Siinä on joku... Siinä on jo hätävilkkuja, nää ei olekaan tässä toiminnassa ollenkaan. Sitten täällä löytyy ihan sähköiset ikkunat ja tota noin. Mitäs muuta, aika normaali laitteisto. Mitäs nää täällä on? Mitäs siellä on kanssa nyt? Täällä on juomatelineitä vai? Täytyy kurkata. Tuolla äskeisessä autossa oli kuulereita ja samppanjatelineitä. Mitäs nää on? Tässä saadaan tämmöset. Nyt keksit varmaan jo vähän. Joo. Mitä käyttöä niillä no, voi olla. No ainakin kyllä. Mun mielestä joo. Korkokengät voi siihen laittaa niin. Kuivumaan, jos mä olen tuossa sateessa. Esimerkiksi kyllä. No kerros nyt vielä jotain tästä. Mitäs mä vielä sanoisin? Kyllä kaikin puolin niinku hyvin mukava ja hyvin näppärä varmasti kaupunkiliikenteeseen.